Oikein loistava päivää juuri sinulle. Tervetuloa suoravirtauksen jännittävään maailmaan. Jäätiin viime kerralla tänne. Meidän täytyisi mennä tonne. Ja meillä on tilanne huomattavasti parempi. Meillä on aika paljon saatu panoksia, mutta ei vieläkään hirveän paljon. Ja meidän reppu rupeaa olemaan tosi täynnä, mikä on vähän huono asia. Sitten myös tuo ladan takakontti ihan liekeissä, niin se kans vituttaa jonkin verran. Voi vaan nähdä sieltä naapurin ovisilmästä oman silmän. Eikö mitä? Miten se toimii? Sä katot itse ovisilmästä ja sä näet naapurin ovisilmää ja jonkun liikkuva valo heiluvan siellä taustalla. Fiksaillaan näitä meidän asseita, jos saatais. Paljonko tässä on muuta? Tää on täysin. Okei. Meillä edelleen... Halo? Ei oo vittu totta. Lucky headshot. Lucky headshot. Yritti yllättää takapäin. Satanan kärsämies. Mä vien sun snootin ja mä menin myymään sen jollakin halpaa. Täällä on jossain vielä kärsäkäs. Älä lataa nyt. Se ei kuollu! Miks näitä on näin pirusti täällä? Meillä taisi mennä viimeiset sisään. Okei, nyt unload. Meillä on 23 panosta. Mä sanoin äsken, että meillä on hyvin panoksia, mutta sit meillä ei yhtäkkiä ollutkaan hyvin panoksia. Meillä on 23 panosta. Voi vittu. AK vai RK? AK on. Eikö tää? Joo, 7-4. Kyllä joo. AK-74 with the Cobra scope and suppressor. It's real superior. Tiigeri pelasti oikeesti tän. Tää olisi ollut ihan hirveä. Hirveä kankel kulttuuri. Mut onneksi tiigeri pelasti mun striimi. Mä oon ikuisesti sulle kiitollinen. Super outo veto, mutta... Ruvetaan... Quickscopeaamaan. Quickscopeaamaan karkilla. Siis mä en nauti tästä tilanteesta yhtään. Ja mä oikeesti mietin, paitsi että meidän reppu on vaan ihan vitun täynnä. Et pitäisikö mun mennä kello... Ei... Älä mene vielä sinne, koska kello uuttaa mun yläkerta. Lappeenranta tippunut tilastoissa. Onko Lappeenranta ollut kans? Ehveilikö siellä puhelee jotain? Sellainen pahamainen. Mutta siis niin, vaikka sekin, että et, niin kuin Pietarsaari ymmärtääkseni on ainakin ollut kohtuu korkealla noissa tilastoissa väkivaltarikoksia per asukas. Niin siitä huolimatta niin en mä itse siellä ole juuri koskaan kohdannut mitään. Yhden puukotuksen mä oon niin kuin, silleen... En nähnyt, mutta olin paikalla ja itse tilannetta en nähnyt, mutta näin sen, ketä puukotettiin, niin sen jälkitilanteen siinä. Oli verta aika perkele, sitten reiteen puukotettiin. Me oltiin justiin hakemassa grilliltä ruokaa. Sitten tuli ambulanssi ja palolaitos ja paloletkulla pesi verta pois sieltä kuule lattialta tai maasta. Oli se vähän sellainen, että mitä vittua. Itse vaan haluu makkaraperunat ja toista stäbätty reiteen ja makaa siinä penkillä. Verta saatanasta. Mä en vaan muista yhtään, että mitä se puukottaa ja saiko ne taltutettua sen niin kuin. Veti sen sinne kenttään vai mikä juttu? Mä en sitä muista ihan tarkalleen. Voispa täällä oikeesti jotain. Could you give me a... Tons of... Painos. Sit kun mä kuolen, mä haluan kuolla näin dramaattisesti. Kai mä mennään sinne kellariin.
Hirvittää kyllä. Aivan turvallisin. Jaa, Lappeenranta turvallisin. Lappeenranta, Kouvola, Espoo. Mikä on turvattomin paikka asua Suomessa herran vuonna 2021? Missä juuri sinut voidaan tappaa, kun poistut kämpiltä? What if you were in charge? Turun varis. Tullaan kuoleen täällä kyllä. Ratikan alla. Siis sehän on aina riski kaikkialla. Nykyään myös Tampereella. Get inside the lab. Okay. Ohi. Muutama vuosi siitä, kun muutin sieltä pois, niin paska levitetään mun rappukäytävää oven kahvaa ja muuta kivaa. Tuo on kyllä kans just sellaista niinku... Melkein jopa sitä mieltä, että niinku lyökää mun lasit ikkunat paskaksi, mutta älkää nyt jumalauta ruveta mitään niinku paskaa levittelemään ympäri oven kahvoa tai mitään vastaavaa. Työstö olisi tosi ällöttävää. Siis ihan vaan niinku ällöttävää ja oksettavaa. Ja ällöttävää. Tuntuu, että näissä laatikossa ei ole ikinä mitään, mutta aina ne kannattaa lyödä just in case. Okei. Okay. Musta tuntuu, että me... Ei, you are too heavy to continue. Koska kun chatti, mä mietin sitä, että... Ei ole panoksia kyllä tähänkin. Tarvitaanko me tää snipperi? Älä ota sitä, kun... No nyt mä otan sen oikeastaan. Tässä on kaikki. Tää kaikki. Piet tupkattu pesästä. Toki jos mä ottaisin pistoolin panokseen, mä saisin pistoolin, koska meillä ei ole pistoolinkaan mitään, mutta onko pistooli hyvä? Kun tää mua edelleen häiritsee tää, että meillä on kaksi samaa asetta. Mutta kun ne on kuitenkin tavallaan niin kuin eri tilanteeseen. Ja sit melkein tää sniperi, mutta kun tää on tällainen nimikko sniperi, niin... Tuo haulikko vaan voisi täällä sisätiloissa olla tosi kätevä. Mutta kun mulla ei oo mahdollisuutta kantaa sitä. Ellei mä tiputa stalkerisuit. Sekin on vaan 4 kiloa. En tiedä. Minkä takia me ollaan vähän niinku tällaisessa tilanteessa? Miksi mä oon aina tällaisessa tilanteessa? Miksi se haulikko levittää? Miksi se heitti sen tänne se haulikko? Onko se joku sign? Timberlakein signs. Se on kyllä yksi parhaita biisejä ikinä. Ei sinänsä haittaa. Mä menen hakemaan se snoozi, jos sillä on sellainen. Kiva kerätä taas lisää tavaraa vaan. Maarinhan mielestä tehdään eniten väkivaltarikoksia suhteessa väkiin. Monentana Pietarsaari on. Ollaanko meistä represent? Onko edes niinku mainitsemisen arvoista? Vittu tän kautta. Okay.
Miksi niinku pitää mennä syvemmälle ja syvemmälle? Sitten melkein niinku pudota ja kuolla. Sinne meni nilkat, rips nilkat. Mulla on ihan väärät varusteet tänne, mä sanon suoraan. Ripsi alkaa. Halo? Oh. Mä rupeen levitoimaan siellä mitään. Apua. Ihan tosi. Voitko olla ampumatta, osumatta mua? Ei nyt mitään saatana sotilaita tänne myöskään. Kas... Mitä persettä? Tää on muuta aivan hirveä. Tää on muuten aivan hirveä tilanne. Ruotsinkielisen maa Suomessa. Kyllä se varmasti yksi niistä ruotsinkielisimmistä valtioista on ikinä. On siellä enemmistö kyllä ruotsinkielisiä. Siellä on tollanen velhotyyppi, joka osaa tolleen telekinesis. Ruotsi V2. Sitten kun Ruotsi joskus häviää kaikki, niin kaikki siirtyy Pietarsaareen. Musta tuntuu, että tää ei... Niin, ruotsin kieli, onko se syy väkivalta? Pitäisikö meidän käydä kattoon täällä ulkona vielä, että olisiko täällä jossain jotain hyvää meille? Koska fakta on se, että me ei voida pärjätä tuolla sisällä. Näillä varusteilla. Näitä vittu snuuttityyppejä ainakin ihan liikaa. Onneksi mä oon semi-haka tän sniperin kanssa. Paitsi silloin sillä pitäisi osua oikeesti johonkin. Mihin se menisi yksi kärsäkäs? Hirveän kiva kuulla tuolta tai huutoa. Kiva, kun kaveri saatana lentää. Lopeta. Tämä on vitullinen työmaa tää. Muristaa joka suunnasta tulee väkeä ja mä otan tähän tavannuksen. Oi. Ah! Älä nyt lataa! Ei! M9 walk! Tää oli chatti farssi. Tää oli farssi. Ei mitään muuta. Kun mä melkein haluaisin ehkä kun saikan tai vastaavan, mutku meillä ei vaan tilaa sille. Tarvinko tää sniperi tässä, mut sit kun me periaatteessa tarvitaan sniperi missään. Mut sit mä kuitenkin niinku muka käytän sitä. Niin, kun täältä sais pikkuhiljaa tavallaan tätä haulikkoa itellä.
Pitäisikö meidän tehdä sellainen taktinen veto, että... Okei, mä teen se. Mä droppaan tämän. Mä droppaan kaikki 762. Jota ei sit loppupeleissä paljon ollutkaan. Mä käyn hakeen tän saikan tästä. Ja mä rupean hamstraan haulikkoon pateen. Se on meidän plan B. Se on meidän plan B. Tuplasti Kokkolaa verrattuna per capita 2000 eteenpäin. Kun mä en muistelisin kanssa jo, että Pietarsaari oli vähän sen äkänen mestä jostain syystä. Moi! Strelogin karkki siinä. Tehän tääkään niinku toisaalta poistaa tosi seikkaa, että meillä edelleen on niinku reppu. Reppu super täynnä, mutta mä menen tuonne sisälle. I'm going in. Sitten mä en tiedä miksi. Kuka mulle istutti se ajatuksen päähän, että nuo kärsät on oikeesti arvokkaita? Granaatti mä tohon sellaisen. Koska nyt mä kerään kaikki kärsät, ne ei todennäköisesti maksa mitään. Ei mitään. Ja siellä menee tollanen kärsämonsteri. Tässä pitäisi jossain olla huudella kyllä tyyppi. Ja sinänsä siis mä tykkään siitä, että tässä nämä haulikot kuitenkin on ihan varteutettavia aseita. Monissa videopeleissä niin haulikot on vähän sellaisia, että sä et niillä hirveän tee mitään, mutta tässä, ainakin tämän modin myötä, niin minkä mä nyt otin sulta? Modin myötä niin tuntuisi, että näillä on. Tuolta me tultiin, eikö vaan? Joo. Siellä on, mä käyn katson tuon ruumiin vielä. Kermalle kanssa terveys, ei. Tää ruumis täältä vielä, koska... Jep, juurikin näin. We need all the shotgun shells. Meillä on nyt jo 25. Ja nyt kun ladataan, niin meillä on 19. Eli paljonko meillä silloin on tässä lippaassa? Halo. Minkä takia mä nyt on? Älä tästä. Okei, mä lähden pois. That's it, I'm done. Tallennan ja sit mennään. Mä tuhon nää nopeet. Harvemmin näissä on mitään, mutta siis... Eihän sitä koskaan tiedä. Desperate times, eikö niin? Eikö niin? Tee näköjään vähän helpotti oloa. Teillä sellainen vaikutus. Mä menen käymään tuolla vielä sisään. Eli... Kato, täällä on tällainen. Tää itse saattaa jopa ollakin. Mikään puku tää? Se on stalker, sui otettiin nyt sitten. Sana vaan. Mä droppaan tää huonon stalker sui. Ei nyt, vaikka nyt medikitit on tosi hyviä, mutta nyt tarvittaisi oikeesti niitä panoksia. Se ei vissi hajoa ollenkaan. Joo. Unlocki. Onko nää kaikki katottu? On vissi. Ei oo. Sulla olisi kaksi piippuna. Olisiko se... Kassi olisi PP19. Olisiko se varten otettava? Okei. Okay, sit sisällä. Jes. Okei. Okay, tähän tallon. Sitten mennään katson kellariin. Mä en tiedä, meillä... Ei vittu. Tää tulee olemaan kyllä. Tää tulee olemaan niin työmaa. Tee, teetä, tie, tietä.
teitä. Date. Olisiko aika viina kohvahtin kahvin kanssa? Mitä? Kyllä sitä vähän voi ottaa viinaa kahvin kanssa. Lorautta. Hyi muuten, hyi. Eikö se joku juttu aina elokuvissa, tai ainakin jossain suomalaisilla leffoissa, että lorautetaan viinaa jonnekin kahvikupin kanssa. Tai kahviin. Siis. Tuli jotenkin väkevät. Alo? Alo? Chatti, kuunteletko mitä tuo sanoi tuo tyyppi, koska mä en kuunnellut ollenkaan. Mä yritin ampua näitä vaan naamaa. Hurraa, se huusi kans. Ehkä se oli sen veli. Okei, mistä tulee nyt se tyyppi? Irish apteko, mutta eihän sen viina. Ei, mitä menee Irish coffee? Eihän sen nyt siis niinku... Mistä sä tulit? Come on. Nice. Nice. En ota sun kärsää sanaa. Musta tuntuu, että mä en kärsä. Me ollaan kerätty kaikki kärsät, mitä me halutaan. Jallo, jos ihan tilkan laittaa, niin ihan hyvä. Viskiä, niin se on viski. Mä muistin, että se on jotain väkevää aika kirkasta. Onko se ihan sellainen yleinen sanomatapa, koska... Voi vittu tän kanssa kyllä täällä. Aina tällaiset pelit, missä ei ole dedikoituu näppäintä siihen, että sä menet tikkaisiin kiinni, se on aina vähän arpapeliä, että onko se sen tikkaa se kiinni, sä vaan putoot ja kuolet. Se on mun mielestä superkiusallista. Joo, tuolla on tuo nyt. Syö paska. Hiila itses. Wow. Älä tuu tänne. Mihin meni ne tyypit? Mä joudun saveskummaamaan tää alku jotenkin, niin vaan tuskana tässä. Mihin saatana se Gandalfi meni? Mä ampuun sitä haulikolla. Konvehtiin! Viina konvehtiin! Se vaan juoksi jonnekin pakoon ja karkuun. You got damn pussy. Mä otan yhden heltinnä. Scientific first aid kit. Vesukalle kans tervehdys. Nyt mun täytyy sanoa, mulla on nyt jotenkin tuo hiiri jäänyt tuolla kakkosnäytöllä jotenkin tolleen muka huonosti, että se... Se on tuolla. Mikolla kanssa oikein hyvä perjantai, että noin, nyt mä näen jotain. Onko pelillä horror taki? En oo itseasiassa varma kyllä. Kai tää on varmaan jonkunnäköistä horroria. Horroria jo. Reilu kuukausi juomatta ja huomenna olisi kaveri yllätys 30V pirskeet ja järkätty sen selän takana. Kysymys kuuluu, meneekö 2KK juomattomuusputki betti sen kanssa tommosesta? Mun sellainen niin kuin semirehellinen... Ja siis ihan täysin rehellinen mielipide asiasta on se, että ainoastaan sinä tiedät, mikä siihen on kaikista paras juttu. Jos sä haluat jatkaa sun putkeas, mikä mun mielestä on erittäin kunnioitettava ja hyvä. Vittu sun kautta. Saatana Gandalfi! Vittujen kevät. Minkä takia tää ei kuole? Jos sinä paskaa. Älkää ampuko mua. Niin. Ehdottomasti jatkat sitä. Mutta... Ja muista, että hauskaa voi pitää ilman alkoholia. Mutta myös alkoholia voi
juoda kohtuudella. Niin, ja jos ei tunnu siltä, niin lopettakaa niiden asioiden heittely mun päälle. Niin silloin ei kannata ottaa. Väkisin ei missään nimessä pidä ottaa. Ja aina pystyy hauskaa pitämään myös ilman alkoholia. Ja jos taas tuntuu, että haluaa ottaa vaikka yhden oluen, niin sit voi ottaa yhden oluen. Ei tarvi aina vetää sitten hirveän isosti. Mutta tää on sellainen, missä sä tiedät parhaan vastauksen. Kaveri on just se, kelle sama kelle järketään ton juttu. Joo, se monesti ehkä saattaa. En nyt missään nimessä, en halua siis millään tapaa mustamaalata kaveriporukkaa, en tunne eikä tiedä. Mutta monesti vaan saattaa olla sellainen tavalla, että niinku ehkä kuuluu ottaa, varsinkin on synttärit. Mä ymmärrän sen, että se on vähän sellainen hankala juttu. Kuten tämän hameen fysiikan rakentaminen on kans vähän hankala juttu. Mut niin kun, ehdottomasti jos tuntuu siltä, että haluaa jatkaa omaa putkeansa, niin silloin kannattaa jatkaa omaa putkeansa. Sitten taas jos oikeesti aidosti tuntuu siltä, että voisi sitä pari olutta ottaa, niin silloin sä oot ihan fine ottaa pari olutta. Straight to the ass of Timo. Nice. Paljon en mä pysty enää kerää yhtäkään snoottia tähän mukaan, mulla rupeaa olemaan. Omatunnon kanssa saattaa jälkeenpäin tulla, mutta nyt tosiaan poikkeuspäivä. Ja ymmärrän kyllä täysin. Just tollaset niinku juhlat. Juhlat on aina vähän sellainen, varsinkin jos pyöreiltäkin tulee siellä, niin tavallaan vähän kuuluu ottaa mutta älä tee itselle painetta. Älä tee itselle painetta siitä. Ja olit ottamatta tai otat, niin mä oon ihan varma, että kaveriporukkas haluaa sinut yhtä hyvin sinne mukaan ja halo? Siellä tollaan, ota se messi. Ja et myöskään ole millään tapaa epäonnistunut, vaikka päätätkin ottaa. Mä en tykkää tästä paikasta yhtään, mitä helvettiä. Otin maailman huonoimman tallennuksen, kuitenkin tulee joku mörkö ja ampuu mun selkeä. Samulle kanssa tervehdys. Kuule, täällä on suomiskenen kovimmat juovat rellestämässä. Siis, kyllä näillä pääsee. Vodkakarkeilla mun mielestä pääsee aika hyvin. Mä en tiedä, mun pitäisi kaupassa ehkä vielä mennä striimin jälkeen käymään. Saa nähdä, uskaltaako rattiin hypätä, kun on ottanut 4 vodkakarkkia. Oi saatana! Mitäs sen Samul? Perseen suti tää on kyllä vittu. Toipuva alkoholisti tämä ongelma keksiä tekosyytä, jos on lopettanut juomisen muuten vain. Sitten fiiliksen mukaan. Joo. Tuon. Niin ei tosiaan, onko tota noin, niin, eikä siis ei missään nimessä ei siis tarvi sanoa, jos ei siltä tunnukaan, niin kuin, mutta just nimenomaan tuo kans, että onko aikaisemmin ollut ongelmakäyttöä ja minkä takia sitten on halunnut pitää tauon, vai onko vaan silleen, että ei hirveän ole kiinnostanut juoda, niin sen takia pitänyt tauon ja sitten tota noin, niin, päättänyt ottaa taukoa siihen, mutta sori, mulla on ajatus katkeaa. Mitä vittua? Ajatus katkeaa ihan täysin, mä yritän täällä keskittyä. Viiteenpäin asia. Pitkä, että tissuttelu jää päälle pitkäksi aikaa. Nyt kun tulee tämmönen chanssi, niin pelkää vähän, miten se voi antaa takapakkia. Mitähän panoksiin? Saanko mä jotenkin... Okei, ne on 9 millisiä.
ysimillisiä. Joo, tosta mä en itse valitettavasti ihan täysin osaa, enkä pysty sanomaan, koska ollut siinä määrin aina niin kuin hyvässä tilanteessa, että on, ei ole lähtenyt käsistä. Että on myös sellainen, niin kuin silloin tällöin tykkään tissutella. Hirveän harvoin humalahakuisesti juon enää ollenkaan, että se on enempi mulle vaan sellainen fiilistely, että silloin tällöin vaikka striimatessa niin voi yhden olueen ottaa tai lasin viskiä ja that's it. Mut mun mielestä, en mä tiedä, tossakin ehkä vähän, mitä mä näin itse sanoisin, niin just se sellainen turha itsensä syyllistäminen siitä, että jos nyt toisen kolmekymppisillä niin ottaa pari bissejä, niin en mä välttämättä näkisi siinä sit silleen järkeä itteensä lähteä syyllistämään, mutta ui luojan kiitos. Mut sitten myös tavallaan se, että ei se myöskään ole mikään sellainen niin kuin pakottava syy toisen kolmekymppiset sitten ottaa alkoholia. Ihan vaan se, että itse tiedät oman tilanteesi ja missään nimessä et missään vaiheessa ole epäonnistunut, jos päätät jotain tehdä. Tilanteen ja fiiliksen mukaan. Piru hyvää freessi olo, kun ei ole aamulla herätä sun rapelo. Tämä eka ajatus olisi eti, että pitäisi kauppaan mennä kaljaa ostoon. Se kannattaa muistaa, koska siis sehän valitettavasti on se, tai valitettavasti, mutta siis niinku selvinpäin olemisen ja niinku selvän viikonlopun ehdoton paras puoli on se, että ei ole mitään pahoja olotiloja. Se nimenomaan se freessi herääminen. Mähän saan sen saman pahan olotilan sillä, että mä syön monesti liikaa herkkuja liian myöhään ja aamulla herään, a.k.a. ruokakrapulasta, mikä on melkein yhtä paha kuin oikeakin krapula. Mut just niinku tollaset niinku tosi isot positiiviset jutut, niin ne kannattaa pitää mielessä silloin, kun lähtee puntaroimaan. Voi vittu, mä oon liian raskaita liikkuvaksi. Lähtee puntaroimaan, että haluanko tänään ottaa kuppia tai en. Ja uskaltaisin väittää kyllä, että ystäväsi ymmärtävät täysin, vaikka oletkin illanistujaisissa kuivin suin. Eivät varmasti siitä pahasta. Ja nyt en halua olla liian ilkeä, mutta jos pahastuvat, niin siinä vaiheessa kyllä kannattaa ystävän katsoa itseään peilistä. Parissa paskassa elämänvaiheessa sitä haki lohtua, mutta kyllä se on käytännössä kokonaan loppu. Yhden käden sormilla kännit vuoteen. Joo, ja kyllä mulla edelleen on sitä, että jos mulla oikeasti on sellainen tosi paska fiilis, niin kyllä se vaan on. Että se lasi viskiä tai yksi olut siihen, niin kyllä se jotenkin rentouttaa. Se on totta kai niin kuin hirveä ikävä silleen mainostaa sitä. Mutta just nimenomaan se, että on kohtuukäyttäjä pysyy rajoissa versus se, että siitä niin kuin muodostuu sitten mitään ongelmaa. Niin. Droppaa nuo vitu. Drink! Mitä vittu se on Marlboro? Me joutuu mehutaan. Mutta ainakin niin kuin näitten lukemani perusteella, niin musta tuntuu, että sä et välttämättä haluaisi ottaa. Ja silloin kannattaa kuunnella sitä ja olla ottamatta. Joo, ja vissyhän ei ole paha. Sehän on vaan vettä, missä on kuplia. Se on niin paljon parempi vaihtoehto kyllä. Niin paljon parempi vaihtoehto. Kivalta maistuu ja tuntuu, mutta se on ihan normaali. Joo, nimenomaan se, että on oikeastaan niin kuin kaikkeen sellainen terve suhde. Mä oon yrittänyt päästä elämässäni siihen pisteeseen tai tilanteeseen, että mulla olisi tavallaan sellainen terve suhde kaikkeen. En tarkoita siis sitä, että mä mitään niin kuin kovia aineita vetäisin. Mut esimerkiksi niin kuin mulle tupakka on sellainen, että mä aikanaan poltin ja sit mä lopetin ja en oo sen jälkeen polttanut. Mutta esimerkiksi kavereitten kanssa koltin mökillä ja koostis poltti, niin mä kysyin häneltä yhtä savuketta ja vetäsin parit savut siitä ja olin, että ei vittu, ei tää on mun juttu enää. Mutta tavallaan se, että mä en halua ihan täysin itteeni kieltää 100% joka asiasta. Mä ymmärrän totta kai se, että jos on ongelma käyttöä niin kuin taustalla, niin silloin melkein se 100% stoppi on ainoa mahdollisuus. Mutta mä haluan itselle tavallaan sellaisen niin kuin terveen suhteen asioihin. Että mä en halua kieltää iteltäni.
kieltää iteltäni liikaa asioita. Nyt me tarvitaan varmaan se haulikko ehkä. Älkää heittekö mun laatikolla. Älkää please heittekö mun laatikolla. Miksi te juoksitte sillä ympyrällä? Voitteko kuolla? Voitteko laatikot pysyä maassa? Okei, tuo on loukkaantunut. Kattokaa, kun se limputtaa. Nilkuttaa taitaa olla oikea termi, mutta tuo mun mielestä jopa limputti. Se oli hetken aikaa. Lopeta. Mä rikon nää laatikot, näitä voi teleporttaa. Tai teleheittää mun päälle. Lopeta teleheittäminen. Okei. Tilanne päällä. Geeeelti! Koostii siihen aina kaikki tiivistyy. Koostiks se? Kaikki lähtee pakarakateudesta ja sen jälkeen mä vaan niinku... Olen mennyttä miestä. Lisko mies. Terveellisesti koukus tasapaino. Kaikkien tasapuolesta. Siis jätän se koukussa pois, mut just tavallaan se, että... En oo vielä siinä tilanteessa, kyllä mä oon niinku... Varsinkin just tollaista niinku herkkuruokkaa, niin monesti ehkä vähän lähtee käsistä ja huomaa, että hirveän paljon lohtuun tulee syötyä just jotain herkkuruokaa, mutta ehkä ei se ole niin ihan sellainen paha juttu, mutta... Paljon meillä on tähän panoksi? 556, missä meillä on? 160. Mut joo. Tällainen tota noin, random. Saitko Vesukka mitään irti? Pointti on se, että se on teikäläisen päätös ja näitten viestien perusteella ainakin mulla itellä jäi vähän sellainen fiilis, että tota... Attention. Critical emissions. Motherfucker. Leave the area immediately. Tu taas puukia, kriipiä, hirveätä, kun täällä näkyy. Että olet nauttinut raikkaasta elämästä ja... Lopeta mun telekineettinen. Oot sä kuollut? What the fuck? Eli näitä täytyy sulkea, eikö ollutkin näin, että... Kuka? Ei oo mitään järkeä tässä touhussa. Hiila. Tippuu. Se levitoi. Miksi se levitoi? Ei voi vittu, panokset loppuu. Lata. Ammu. Game over. Vittu paskapeli. Sit tuli joku liekit mun perseestä vielä. Kattokaa nyt saatana. Onneksi Heetteri on täällä. Ei saa sanoa. Hetero, hieno mies nukkuessa. Alkoholi suhtaudutaan Suomessa todella erikoisesti. Me teeskennellä olevamme fiksuja käyttäjiä, mutta kännihakuisuus ei ole fiksu alkoholin käyttöä mun mielestä ollenkaan, vaikka se on hurjan tavallista. Joo, se on vähän sellainen jännä tuo suomalaiset ja viinasetti. Kyllä musta tuntuu ehkä, että niin kuin nykypäivänä nuoriso osaa paremmin käsitellä ja käyttää alkoholia, mitä esimerkiksi mun ikäryhmää siitä. Mua vanhemmat. Se ei ole ehkä tänä päivänä, niin musta tuntuu, että ennen, ei nyt kaikissa piireissä, mutta oli tosi yleistä se, että tavattiin just nimenomaan niin kuin alkoholin merkeissä. Viikonloppuna aina jonkun luokse kännäämään, että se oli niin kuin se kaverisuhdemeininki. Ja kyllä sitä itselläkin oli, ei siis en mä tarkoita, että meidän kaveruus millään tapaa niin kuin rakentui vain ja ainoastaan alkoholi ympärille, mutta kyllä siinä paljon viikonloppuna oli sitä. Että aina ryybiä sitten baariin. Missä nyt se huppupää? Joku on pomo jostain. Perä vivu.
missä ne ampuu. Sitten tuolla ylhäältä ne ampuu eikä ammu. Aloitetaan tässä vaiheessa jotain. Noin 3 minuuttia aika. Hei sinä, hiljaa. Vitun Sniper Wolf jossain nyt on. Siis ampuuks jostain tuolta asti vai mitä? Voi helvetti! Ei täällä ole huppumies! Mene helvettiin! Mene helvettiin huppumies! Löi mua snäkäriheijarilla turpiin! Mitä helvettiä? Petelle kanssa oikein loistava ilta. Tähän kesken keskustelun tänne, mutta itselleni on toiminut kohtuus kaikessa sit lopulta. Olen testannut eri asioiden lopettamista ja sitä kautta löytänyt, ettei mun kohdalla tarvitse olla ehdoton, vaan kaikesta sopivasta. Kun mulla on vähän tuo sama just että mitä niinku totta kai rajansa kaikella, että en mä sille hylvyen kokainia vaan kerran kuussa, tyyppisesti. Mut just tavallaan se, että niinku alkoholi, niin jos mun tekee mieli, että hei perjantai, vois ottaa yhden bissen tai lasin viskiä, niin mä otan lasin viskiä tai yhden bissen. Ja samaten se, että jos mä oon viihteellä, mikä on tosi tosi harvinaista, mutta jos mä oon viihteellä, mulla tulee sen fiilis, hei, maistuis ehkä tupakki. Niin sit mä saatan, jos on joku tuttu siinä vieressä, niin joka polttaa, niin että hei, josko heittää. Sitten mä varmaan vedän ne 200 vuotta ja mä oon silleen, että hyi helvetti, tää on hirveetä. Ja niin kuin loppuu siihen. Mut just tavallaan tollanen, että sen terve suhtautuminen kaikkeen, niin se on se, mihin niinku ite tähtää. Mut totta kai tuo on niinku aina yksilöllistä ja sit just jos on taustat, taustoi sellaista, että on ollut vaikka alkoholin kanssa ongelmakäyttöä, niin siinä saattaa ehkä monesti sitten se absolutismi olla parempi vaihtoehto. Holiton ollut on hyvää. Mä en oo hirveän paljon maistanut, mut sen mä osaan, että Kinkerjoe, niin siinä valitettavasti holittomassa on vähän heikompi maku, anteeksi kaikille. Mä oon yhden holittoman kinkerin juonnut ja siinä täytyy sanoa, että holillinen on kyllä maltaan parempaa, mutta joo, kyllä noita löytyy hyvin bissejä. Voit sä osua sillä saatana SVD-skoopilla? Ja totta kai kaikki siellä YouTubessa saa kuule liittyä keskustelun kommenttialueella, mä luen kaikki ja vastaan kaikki, kuten aina. Vedä vivu. Okei, mä otan tähän tallonneksi mun saveskummaa, kun mikäkin rotta. Like a fucking rat. Why you so rat, bro? Okay. Saanko mä luuttaa teille? Yes, mä opin sieltä joku saatana. Voitko jättää se aseen siihen maahan? Ei tarvitse. Voi vittu sun kanssa. Missä se huppumies? Satanan kandal. Kuka? 3 minuuttia. 4 minuuttia. Mitä hätää? Mä otan yhden first aid. Älkää ampu. Kilisee vaan saatana pelleessä. Sieltä tulee jostain kovaa luotia, en tiedä mistä. Taskulamppu päällä ilmeisesti, niin... Pitäis kohta näkyy. Ei vaan näy! Taskulamppu kovasti vilisee tossa, mutta... Ei oo vittu totta, ja sit on taas saatana lipas tyhjä. Kyllä tää on niin farssi, saatana. Keep pushing! Joku huutaa Venäjää jossain. Perä vivu. Ei oo. Siis... Viiniä ja pullaa. Samu, älä kyseenalaista yhtään. Yhtään. Sori, joku oli, että siellä ylempänä. Laita uudestaan. Oli täkättyä, että siellä ylempänä oli joku. Fosterisen IPA-oluen. Nyt meni sekin ohi. Sori, mulla menee ihan kaikki ohi. Alkoholiton lonkero on ihan ok. Ei pahemmin ole lonkeron makuista limua. Ja sitten se tavallaan on... Okei. Okay. Joo, lonkerolla on kyllä sellainen uniikki maku vähän kuitenkin. Holittomat kukkopillis ja Heineken mielestäni parhaimmat. Oikeasti kukko menee täysin maltaan holillisesti. Mielestäni tolle hyvä olo. Mm-mm.
Niin ja just tollanen, siis niinku jälkiruokaviin, esim. Just niinku ruoan kanssa. Joskus on kiva ottaa olut ruoan kanssa, tai lasi viiniä, harvoin otan viiniä, mutta... Missä on tää? Okei, koetaanpa nyt hoitaa tää sit sillä niinku kunnialla. Lopeta. Attention. Critical emissions. Leave the area immediately. Critical emissions. Leave the area immediately. Settikan seti sanoo, jos näkee, jossa vihollisi. Nyt tulee tää saatana. Attention. Mä vihaan toi vitun telekinen, siis paska jätkää. Leave the area immediately. Voi mennä laatikon taakse. Onko mä turvassa tässä, jos mä otan nyt save? Mä otan nyt uuden save. Kun sit mä en niinku näe täällä missään ketään, mut jossain selvästi on jotain. Se oli hengissä vielä. Nyt mä otan uuden. Mä saves kummaan tosi rumasti, koska tää on pelihistorian vaikein kohtaus. Missään videopelissä historiassa. Ja sori, mulla menee kaikki keskustelut ihan hyvin. Jatkakaa hyviä keskusteluita. Vitun! Kun siis mä en vaan niinku näe täällä ketään. Mut jossain ne täällä on ihan selvästi. Eiks dia? Perä vivu. Hyvää työtä. Ota save siihenkin. Jatka matkaa kulkematta lähtöruudun kautta. Mitä? Mitä? Miks? Why? Mä yritän päästä taas tota noin. Ja kyllä Eedla melkein joutuu bännään. Mä en tiedä yhtään mitä on tapahtunut. Mä oon paljon rahaa. Juokse! Ei oo järkeä. Ei oo järkeä. Siis tuo räjähtää tosta ja sit mulla yhtäkkiä vaan niinku... What's the point? Japanilaista sakea. Tykkäsin kyllä kovasti. Siis kun mulla on vielä sit niinku mitä tulee olueisiin ja alkoholiin. Herra jumalan viimas kova. Niinku mulla on just niin tuo, että mä tykkään testailla asioita. Mä tykkään silleen, että hei, mitähän tää on? Mitähän tää on? Ja... Sit... Siis miten mua voi sattua tuo? Mulla on 2-3 minuuttia aikaa. Vesukalla alfa-aineenvaihdunta. Mullahan se on hirveä beta-aineenvaihdunta. Tuo viestin lukeminen aiheutti mulle 1,5 kilon lihoamisen. Mä vaan meen tästä. Just näin. Siihen save, siihen uusi save. Mikä tää on? Anteeksi, mikä puu tää on? Tää on... Armor Perilli, Armored Suit. Onko mun mielestä meidän healing... Onko meillä kuin healing... Niin meillä on... Ei... Meillä on healing beryl. Okei. Okay. Voin me käyttää siihen tallas. Mikä tää? Outfit repair. Alfa-aineenvaihdunta. Siis se on sellainen paras mahdollinen aineenvaihdunta. Mutta sit kun mulla on tällainen, että aineet ei vaihdu. Aineet vaan on kropassa. Harmittaa suuresti. Mä droppaan sut. Mä en tiedä, onko parempi. Parempi vai ei, mutta mä droppaan sut. Paljonko näitä vielä löytyy? 2 missä? He did. Mä nyt otan näitä haulikon kuteja kans, koska mä en ole sen saika siellä.
saika siellä takataskussa, jos me tarvitaan sitä jossain vaiheessa. Eli tuo kompuutteri, sit on vissi joku kompuutteri vielä jossain. Kö? Mä en ota granaattia. Siihen se aimi. Unblock the mechanism. Kato, siellä on satanan brain. Aivo siellä, mitä nyt helveti hitto. 40 sekkaa, miksi et chatti sanonut mitään? Long Johnny, miksi et sano aikaisemmin mitään? Kerkeekö luutta? Mun mielestä aina kerkee luutta. Halo? 20 sekkaa. Onks tää? Ei ollut vissiin tää, mitä vittua? Haloo? Eiks mulla ollut tää? 20 sekkaa. 40 sekkaa, mitä? Mihin mun pitää mennä? Eiks mulla tuo, haloo? Protection shutdown. Siinähän on selvä vivu. Kato, oli se siinä! Minkä näkä se... Vittu, mitä sinne jäis kelloa? Herran jumala! Sit lähti tajumaan. Ja sit tuli kato live action katsiin. Oltiin Venäjällä kalassa koiran kanssa. If this is so important, why didn't you explain what you are going there for? And where did you get this photo from? If you only knew where I've just been and what I saw. One day you'll finish badly, Strela. Olipa kylmää vettä, mitä helvettä. Hold on, son. You're going to make it. Pakko ottaa yks vodka-karkki. Where will you go now? To... the north. Mitä pohjoiseen? Niin tuoko me? Ainakin näytti meidän hahmolta. Jouluvaloin kaikki. Mitä te teette? Ja siis mikä, onko tää jotain moderaattorikeskustelu? Holy fuck! Miksi mä en tiedä mistä moderaattorikeskustelusta mitään? Nehän on mun moderaattoreita, eikä mun pitäisi tietää kaikki mitä siellä tapahtuu. Uutta merkintä on. Siis... Voitko laittaa vaikka niinku jeetterin sellaiseen epäilyttävään tilaan, että... Nyt varsinkin, kun se on ite ei ole paikalla, niin se on helppo. Prostronik, unfortunately I don't understand Russian, so if you can write in English, that would be really, really lovely. Also nice to see you. Hope you have a great Friday or great weekend. Miksi mä otin tän? Älä ota siitä. God damn it, son of a... What the? Kato, vesukka rupes sillä kuule kieliä vetellä. Ihan tosta noin vaan. Nyt kun me poistutaan täältä paikalta. Ilmeisesti. Kovalakille kanssa tervehdys, hei. Oikein mukavaa. Mukavaa perjantaita siinä. Onko se vielä perjantaita? Tee Google Translate. Kai me jatketaan matkaa. Yeah, but Prostronik, I'm sorry if I butcher your name. This is my... I guess this is my second playthrough on this game. And we are playing Autumn Aurora 2.1 mod. So it's not the vanilla. At this moment, we are the X16 lab.
I'm pretty sure we did hear everything we need to do, and now we just get the fuck out of here. ASMR-ihmiset jälleen kerran korvat hörölle. Siinä vähän teillä syömis. Voi kuule. Apua, nyt tulee räjähteitä naamaan kyllä. Mä painoin samaan aikaan quick save ja quick loadi. Onneksi mä kerkesin painaa kuitenkin sitä savea ennen loadia. Mut joo, siis legendaarisia ikinä oli. Division Community, joku manager. Heitti joskus raidin meidän Division striimiin. Voi luoja sitä. Se oli kyllä. Kun mun englanti on muutenkin niin hirveän jäätävää. Mä aina jännitän sen puhumisessa. Siis mulla on ihan ok englanti, mut mä jotenkin vaan stressaa hirveästi sen puhumista. Sit lopputulos on sellaista hirveä. Lopeta! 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 Holy fuck! Olisi ollut morso. Ei ollut morso tuu. No aika vittumaisi tyyppi. Voitko lopettaa helisemisen nyt? Ei olla missään community raidissa tällä hetkellä. Ei tarvi helistä. Tuomarille kanssa tervehdys. Ei. Oikein mukavaa. Mukavaa. Uudet kulokkaat vaikuttaa oikein hyvältä. Oikein hyvältä kyllä. Vähän erilaiset, mihin on tottunut. Niin. Se on kiva erilainen soundi näissä. Mutta joo, kyllä dikkainen. Dikkainen kyllä. Sainko mä tapettua sen? Musta tuntuu, et en. Siis onhan tässä ihan vitun hyvä tunnelma, niin kyllä niinku tätä pelatessa. Ja varsinkin just niinku tällainen kaasunaamaripuku, missä kuulet tämän hengityksen koko ajan. Mun mielestä jotenkin lisää tunnelmaa ihan törkeen paljon. Weapon repair kit! Olisipa Skyrim 6. Ja Ted Howardin seikkailut. Ted Howard tuli sun Skyrim-stream. Vittu, se olisi parasta. Anteeksi kielenkäyttö, mutta se vaan olisi. Saimme sen tapettu. Okei, okay, siinä on kaksi. Yes. Se olisi kyllä parasta. Hello, this is Ted Howard from Bethesda Softworks. I really like that you are playing my game. The game I made by myself. Hi. Oh, Ted. You're so... Järkyttävän näköisiä monstereita. Where the hell are you, Ghostin puke. Ei vittu. Se on veret. I'm gonna find the guy at the perimeter. He goes there a lot. And he may help me find Doc. And if Strelok's still alive, Doc will know for sure where to find him. Anyway, that's for later. And now I'm all alone. On this stinking underground mission. Vasiliev doesn't count. He's just a burden which I'll have to protect. Dead. It doesn't Vasiliev work. Vasiliev lost it at the very last moment. And when the door opened... He ran off instead of deactivating the lower consoles. Oikeas kai ne kävelee autolle, se onneksi semmonen ylämäki näin. Strelok was right to mistrust those lying dogs. My only chance is to get to the door before the controller. Vasiliev lost it at the very last moment, and when the door opened, he ran off instead of deactivating the lower consoles. Mitä se oli tärkeä kysymys? Sori, meni ohi sen. I shouldn't have relied on him. Strelok was right to mistrust those lying dogs. My only chance is to get to the door before the controller. Nice. Okei, Ghostin puku. Siis sehän on periaatteessa, eikö se ole tää sama vähän niin kuin mitä Stalker-puku, mutta sehän on siis, statsit on samat siinä. Mutta sitten kun tässä on tää, legenda kertoo, että sillä ei koskaan ollut first aid. Everything heals on him in a blink of an eye. They say that he has an unusual suit that he found in an anomaly. Toisaalta se on kuollut tänne, niin se ei heal on sitä. Tämä mietit, että voisin Stalker-suitin melkein heittää pois. Ja ottaa ton Ghostin suitin tilalle. Ja sitten me tarvitaan nämä dokumentit, mitkä onneksi ei paina mitään, koska ne on Lore itemme. Sillä olisi Beretta. Mitä siinä on versus meidän pistooli, mikä on ihan vitu useellisi. Meidän pistooli on kyllä
Well, damage is not bad, but accuracy is bad. And Fort 15. Beretta on toki. Mä muistan, mulla oli joskus tota noin, mikä se on? Splatteri, joka oli Beretta. Se oli Berets. Wanderer Bear, melkein voisi yhden ottaa. Mulla on edelleen tää akokkiskooppi, mikä on vähän jännä kyllä. En mä ota, että minkä takia mä mietin jotain satana. Ei ole panoksiakaan siihen. Mä haluan nähdä, miltä näyttää tää. Siis tää näyttää Stalker suitu. Eli edelleen mun mielestä tää Healing Berilli on parempi. Joten pidetään Healing Berilstä. Talannut siitä. Nyt kun on pelannut about kyllästynyt New Worldiin, niin voisi melkein asentaa modata Skyrimin taas. Mun mielestä se kuulostaa aina hyvältä. Aina hyvältä. Illan miettinyt, mikä pelaisi. Nyt ei oikein huvita mikään. Tarvii jotain comfort food videopelejä. Mä en oikein tiedä, mikä itellä voisi olla. No siis varmasti just joku Skyrim voisi olla sellainen comfort foodi. Mutta koska siinä on se ongelma, että kun mä sitä striimailen, niin mä en pysty pelaamaan sitä itsekseni. Eli se ei sinänsä sitten taas toimi siihen hommaan. Siellä olisi ehkä panoksia paljon. Ehkä panoksia paljon tai jotain hyvää. Joo. Vähän väärää aseeseen kyllä valitettavasti. 9 millisiä näyttävää. Lisää. Minkä takia 9 millisiä? Siinä joku healing. Yes. Joo, 9.3. Ei kyllä nyt, ne ei kyllä kiinnosta yhtään. Aivan paskat laatikot kyllä. Paljon meillä löytyy tähän panoksia. Meiltä löytyy, mitä mä oon nauhoittanut tätä. Tunti 2, menee aina hirveän yli nää. 5.56, eli noita. Meillä on 3 lippaasta. Joo, meillä on täyslipas sisällä ja meillä on 70 jotain kutia, eli meillä on joo. Käynyt katsomassa, kun Heisenberg näytteli pelaa Villagea stream. En oo. Tuo on ihan hauskaa, niin kun no ääninäyttelijät pelaa. Et sehän, mun mielestä ehkä sellainen isoin, tai koska tuo, ei se nyt trendi oo, mutta nousi isoita, niin varmaan Overwatchissa, koska silloinhan niin Overwatchin ääninäyttelijä oli tosi iso. Tosi iso presenssi just siinä striimeissä ja niin kuin siinä pelissä itessä. En tiedä striimeissä, mutta peleissä itessä. Hirveästi tuli videoita, missä me pelasimme itse. Halo? Aina vaan menee. Voitko lopettaa meneessä? ME3 Insanity pieksee mua. Ja se pitäisi olla joku sellainen ehkä joku sellainen loppumaton peli. Edelleen ehkä haluaisin se single shot, kiitos kysymys. Koska mun mielestä välttämättä, no en mä tiedä, kyllä tarinapelihän voi olla kans kyllä sellainen konfortti, mutta just esim. Joku Skyrim on siinä määrin hyvä esimerkki, että se voit vaan, tiedätkö, mennä haahuilleen sinne ja samoille. Ehkä kun Simsi voisi olla ihan hauska. Mutta tokihan siinäkin ehkä on sellaista jonkunnäköistä suorittamista. Et joo, joku sellainen olisi hirveän kiva. Ja monet ehkä tuollaiset MMOt, mutta ehkä niissäkin. Niissäkin saattaa sitten olla vähän liikaa sitä, että pitää fokussa ja tehdä ja keskittyä, mutta joo, vähän se on. Joo. Stalkeri on aina hyvä. Comfort foodipeli. Voi vähän tunneleis mennä vittu pilkkopimeessä ja pasko alla ja sä kärsämiet hyökkää niskaan. Mun mielestä ihan hauskaa. Ihan ito hauskaa kyllä. Tetris, en edes vitsa. Mitenkä Tetris olekaan? Tai siis mä en oo ikinä ite oikein Tetriksestä. Jälleen kerran arvostan kyseisen pelin meriittejä. Tälleen. Hyi saatana! Just tätä mä tarkoitin. Vittu, kato kerrankin jotain satana rinkulaa, niin tulee tonne leijonamies tohon. Halo. Pitäisikö mun tarvitse tehdä? Tää on sovikello, se oli naapuri. No minä olen tällainen striimaaja, ja minä välillä saatan vähän huutaa ja säikähtää.
House Flipperi voisi olla kyllä. Minkä takia meillä ei ole... Hei, chatti. Minkä takia meillä ei ole alertit paussilla? Iso kiitos, hei Kavadar. Tervetuloa pussipääperheeseen, arvostan suuresti. Iso kiitos sulle. Overwatch Stream 2021 lakimies ja pari syyllistetty. Mikä juttu tää? Miksi mulla on mennyt ihan... Mä yritän saada nyt nuo paussille hetki pieni. Nyt niitten pitäisi olla paussilla. Refundaa laittaa uusiksi. Iso kiitos hei sulle. Ei se haittaa, mutta ei se haittaa. It's okay. Joo, meni tube-video. Tube-video tilalle. Onneksi ei kuitenkaan tubessa näy enää alapeukut, joten ei haittaa, vaikka ihmiset ei tykkääkään. He eivät voi mitään, millään tapaa kertoa sitä, että he eivät tykkää. Haluaisin painaa alapeukkoa, mutta kun tekijä ei näe sitä. Mut joo, House Flipperi mua kiinnostaa. Kiinnostaa kyllä, mutta mä ajattelin sitä ehkä tonne ASMR-kanavalle jossain vaiheessa. Mä en olisi voinut hypätä sen putken yli. Tai siis niinku sen putken päällä. Enkö oiskin voinut. Ehkä. Ja sit se joku Power Wash-simulaattor, mikä on kans niinku konseptina ihan helvetin typerä, mutta siis sä vaan peset siinä asioita. Mä aamusin tää yksi AVGN, mitä helvetin, kun AG, Awesome Games tää on kyllä, AQD, AGQD, AQD, ei minä DQ, AGDQ, näin, se oli se. Niin, sieltä se yksi järjestäjä, niin silloin monesti aina aamustriimejä. Niin sehän silloin tällöin pelaa sitä Power Washia. Simulaattori, niin se on sellaista tosi konfii katsottavaa ainakin. Kattokaa. Oi vittu, se on nerokas mies. Kyllä se on nerokas mies. Olispa itekin joskus noin nerokas. Miks täällä on huono FPS täällä? Pääsinkö mä tänne ilman, että tää polttaa mun perskarvo? Joo. Ja sitten myös tuolla ASMR-puolella, niin just niin tosiaan yksi oma suosikki. Jubilee Whispers, mun mielestä. Niin. Niin, hän on kans pelannut tota Power Wash-simulaattori. Se on mun mielestä jotenkin, se on tosi rauhoittavaa kuunnella sitä. Pitäis kans kattoo jossain vaiheessa, jos hankkis. Älä nyt rupee nykimään. Okei, mennään siellä taskulampuun. Kato, siihen se ei... Tässä tulee pitkä jakso chatti. Mä yritän päästä pihalle täältä ja se on sitten chatin kun jakson loppu. Jakson finaali. Okei, kummalla puolella näkyy valo? Vaikka tätä oikealta tulee, tulee sieltä. Yes. Hello. Älä ota sitä, no niin. Sä otit jonkun toisen saikan. Kumpia näistä saikoista on tuon paremmas kunnossa? Onko... Okei, mä otan toho. Ei, mutta se on paremmas kunnossa. Okei, unohda kaikki. Ota vaan se drop. Nice. Ja ota sulta se. Ja mä voisin itseasiassa jopa ehkä... Älä heitä sitä pois vaan siis. Mitä säätöä taas kaiken kaikki. Hei, vittu, ne oli siinä! Kaveri vetää karatepot. Lopettakaa mun potkiminen! Pakitin melkein nuotio. Miks ne oli siinä vaan odottamassa? Tää on hirveä. Huhhuh. Edlalle hei, kiva kun olit messissä. Oikein mukavat illan jatkot sinne kuule. En oo Enderali, en. Se on mulla tiedossa ja se on mulla backlogissa. Ei noin merkannut, mutta tietoisesti backlogissa. Mä tuun jossain vaiheessa pelaamaan, se kiinnostaa. Mä oon Skyforgerille luvannut sen kanssa, että mä pelaan sen joku päivä. Niin ehdottomasti tullaan pelaamaan joku päivä kyllä. Ei vittu, miten mä muistan, että täällä on sellainen iso mörkö. Anteeksi. Toimiko haulikko näin kauas? Todellakin toimii.
Mä en tiedä yhtään paljon, mulla on panoksia. Mun mielestä jotenkin kiva, että on... Okei, nyt ei voi ladata enää, eli meillä on niin monta kuin meillä on. Eli meillä on 4. Meillä on 4 haulikon panoksia. Siis on, Samu. Tää on oikeesti vitun hyvä peli. Minkä takia aina te epäilette, että mä pelaisin jotain sellaista peliä, mistä mä en tykkää? Teillä on aina sellainen vahva epäilys siitä, että mulla on hakuisas pelejä, mitä mä vihaan pelata. En mä pelaisi niitä, jos mä en tykkäisi pelata niitä. And that's a fact. Tää on super vaikee, mutta tää on super kuumottava. Tässä on mun mielestä ihan helvetin hieno ja siisti tunnelma. Ja mä jotenkin dikkaan tästä vaan tosi paljon. Joo, tää voi olla kyllä vähän sellainen niinku HC niinku lähtee kattomaan. Tai eikö siis pelaamaan, mutta... Katsotaan sitä ei vittu tää! Vittu mitä tapahtuu? Seis! Loppupanokset! Ei! Missä mun inventaria? Jotenkin vittu farssi koko ajan game overista. Mä muistin, että täällä on tällainen monsteri. Miten mä muistin, että sillä on aggressiivisesti päällä heti tossa. Okei, meillä on granaatteja, joten me käytetään niin. Post-apokalyptiset pelit iskee ja teema iskee, mutta sit joku on vaan sellainen Daisy yksellä. Joo, se on aika paljon. Kyllä tässä niinku selkeästi, siis onhan tää niinku vanha peli. Vanha peli, että niinku mekaanisesti ei välttämättä ihan sellainen super toimiva, mutta... Se vaan meni ohi siitä. The fuck? Mihin se meni? Missä mun granaatit? Hei, nyt point kuoli. Luojan kiitos. Kattokaa nyt sitä. Jätkä vaan rymisteli päälle kuin mikäkin. Jonathan Edwards. Daisyitä olisi ihan kiva koittaa sillä tällään niin kuin vuosien jälkeen, että mikä sen pelin tilanne on. Mihin suuntaan mä menen? Jos tuo eläin meni tonne, niin eikö eläimet aina tiedä, missä on ulko? Ja mä menen sinne kanssa. En mä tiedä, tietääkö eläimet. Rotat löytää aina ulos. Ja tuo näytti jokseenkin rotalla. Toivot niitä lisää täällä. Kuinka pitkä tää on? Tää on tosi pitkä jakso. Tää kiertää... Häh? Enkö mä kiertänyt? Halo? Mä kierrän ympyrää. Eli joo, tuo menee tonne ja tonne ja tonne. Joo, okei. Okei. Suolasta tulee tosi hyvä lisämaku aina. Ruokaan ja videopeleihin se on siinä. Namalskmappi Daisyissä on hauska, kun on HC-survivalista. Onko se vielä silleen niinku... Siis toimiiko se peli? Mä muistan silloin, kun Ghostis kuoli oveen. Se yritti avata oveen ja se jäi sen väliin ja kaikki loot meni poikki. Ja se on parasta gameplayt ikinä missään. Mut siis joo, kyllä se ideana. Ja tollasethan kans, tollaset niinku yhteisöpelit, niin monestihan yhteisö siinä on se kaikista pahin vihollinen kans. Eli just tavallaan se, että kun sä vihdoin löydät jonkun talon ja sä löydät sieltä lapion itelle, sit sieltä joku tyyppi, kello on joku kilisuitti päälle ja järjettömät tykit ja sit se vaan niinku ampuu sut siihen for the shits and giggles. Mitä vittua täällä tapahtuu? Okei, me päästiin ulos. Ja täällä on taas yö. Täällä on aina yö. But why is always night? Mutta me päästään täältä pakkoon. Jalat meni paskaksi. Kai chatti luki, mitä tuo sanoi, koska mä yritin keskittyä siihen, että mä näkisin, mitä helvettiä täällä ympärillä tapahtuu. Jotain zombeja ympäriinsä ja...
Siis tää on superkuumottava. Kiitos, Salama. No. Suoraan päähän. Just niinku pitääkin. Miss? Missä on siellä? Nyt en kerkeä kyllä myymään luuttaa, mitä satana kärsii. Hei, miksei chatti sanoo, että sulla on night vision oikeesti? Voitteko joskus, siis silloin tällöin, kun sais pientä backseattiin, se niin paljon auttaisi, mutta ei. Ite joutuu aina askartelemaan kaikki saatanan juttunsa täällä. Mut siis tää night visionikaan ei toimi oikein millään tapaa. Ei tää on night vision tällöin. Täällä vaatii tän taskulampusia tuolina. Ne on vaan laittanut taas se filtteri. Sinisen filtterin tähän ruudun. Mä en löydä sitä ruumista, on sama muu. I can't find the body. Hello? Hei, chatti, me tehtiin. Me selvittiin. Me selvittiin tuolta hullusta maailmasta. Kiitti, Jouko, kiitti. Mä selvisin. Mä juttelen. Kelle mä juttelen? Sulle vissiin. Okei. Okay. Wales detector. You did splendid job, Mark 1. Now that the emission has turned off, we will be able to order new expeditions and explore previously inaccessible territories. In reward, I'd like to give you a new artifact detector, Wales. As it wants a nimi, Wales. With this detector, you'll be able to detect every known artifact. And also, from now on, we will conduct the most favorable pricing policy towards you. Nice. Thank you. Okei, okay. Sitten traidia. Sitten kuulkaas traadia. Mä heitän dropletsin sinne. Mä en tarvi sitä. Ja sit katsotaan, kuka siellä sano? Kuka sano, että keräät niitä saatana snotletin kärsiä, koska niissä saa rahaa? Näistähän saa vitu hyvää rahaa. No se antaa sen 5. Tää on ihan vitu hyvä diili. Hyvä. Hyvä. Kannatti kerätä dropletin kärsiä. Tarvinko mitään muuta? Panoksia. 5/5. Joo. Olisiko mä ehkä myyn ton saikan nyt, koska me ei tarvita sitä saikaa myös toki. No en mä tiedä. Toki. Haluanko mä myydä sen saikan? Koska meillä nyt on taas panostilanne ihan semi-ok. Meillä on 52 sieltä 60. Se on vähän yli 100 ja lipas on täys. Mä myyn ton saikan. Meillä on reppu niin helvetin täynnä. 939. Mistä mä olisin näitä saanut? Joku myyn. Vahinko luutti on vahinkoa. Haulikkoon ei ole panoksia enää, niitä ei tarvi. Nää on 556 ja nää on 556, jep. Niitä säästään siihen pisteeseen, että me saadaan ehkä joku ase, mikä käyttää 556. Ghostin puku ja sitten on Healing Berilli. Pitäisikö tää Berilli myydä pois ja ottaa tää Ghostin puku itselle? Toki siis tää Healing Berilli on parempi. Tää on tosi paljon parempi. Mut siis mikä tän... Onko täällä kukaan Stalker-pelaaja? Stalker pelaa chatissa. Saa sanoa hep. Saa sanoa heti hep. Jos aistii itsensä aikanaan. Mitä tää tarkoittaa? Sky! Suoma tarkoitin täällä. Puhuin monikossa, mutta tarkoitin vain ja ainoastaan sinua. Muut voitte olla hiljaa. Noni, Sky. Onko tässä Ghostin puvus jotain ihmeellistä? Koska siis kun tää sanoo tän, että tää tavallaan niinku hiilaa kaiken, mutta ei se nyt ainakaan kokemukseni perusteella tuossa äsken hiilannut mua hirveän paljon mihinkään. Ja tää Healing Berillihän on niinku statseltaan parempi, mitä tää Ghostin puku. Oikeastaan niinku joka osa-alueelta. Niin kannattaako tätä pitää messissä? Mun mielestä mä sanon, että ei. Mä sanon, että ei. Ja käytän vaan Beringiä, koska tää on niinku Berilliä. Koska tää on statseissa parempi. Ja tässä kans tän mukaan olisi jotain, mikä pitäisi niinku nopeuttaa. Joo, Berilliin vaan. Noniin, Ghostin puku. Helvettiin. Mashit tänne, kiitos.
Oho, tuli PTLtä joku tollanen laskentataulukko juttu, vittu rupes ahista. Oh my god. Oh my god, pitää jotain treenijuttuja ruveta laskemaan. Ei vittu tuu mitään. Taisin jäädä läskiksi tälläkin kertaa. No niin. Otan kyllä medkitit ja nuo kaikki sulta. Voisi ottaa ehkä myös ruokaa vähän lisää. Purkkiruokaa on meillä aika hyvä määrä, sitä ei välttämättä tarvitse. Ja banditit. Tai banditit. Näin. Trade, se on siinä. Leave. Kiitos. See you. Ja nythän me voidaan laittaa tämä tänne. Okei, se meni tohon samaan paikkaan. Mä tullut, okei, that's cool. Mikä tää? Voiko näitä olla vain yksi kerralla vai voinko mä käyttää näitä kaikki? Mä heitän nuo pois. Mä luotan siihen, että tää on vaan tälle. Ja nyt meillä on tällainen. Eikö tää niinku pelin paras? Juu, sipsiä kali. Juu, tosiaan. Tosiaan tossa otin pikkasen. Ja pakastepizzaa kylmä. Eikö se ole melkein sama kuin jäätelö? Sehän toimii jälkiruokana jopa. Joo, mä uskon mä teen näin. Ja tota, sit me mennään nukkumaan. Sit me chatti mennään nukkumaan. Sleep. Ja me halutaan herätä 6 aamulla jälleen kerran. Roiskeläppä kylminää juissia. Ja justiin tossa tota noin IG:ssä, kun tota Ville Eerikkilä eli Viki Yle X aamusta niin seuraa, niin se kans joskus storia heitti, kun oli niin kiireinen päivä, niin se lounas oli istuu autossa ja se oli kylmää saarioisen roiskeläppä. Jonnet ei muista. Ihan hyvä. Ja vielä viimeinen, illan viimeinen ASMR-syöminen. Ottakaa siinä. Hyvä PT soluttautuu striimiin peitä, niin meillä syyllistää koko ajan, kun syö herkkuja täältä. Pari vodkakarkki on ottanut. Joo, hei! Nyt chatti! Me lopetetaan tällä kertaa tähän. Lopetetaan tähän. Ensi kerran kun pelataan, meillä on tehtävänä Bring the Documents to Barkeep, eli me lähdetään baariin seuraavalla kerralla. Ja toivottavasti se ei ole 1.5 vuoden päästä, koska tää oikeesti on hirveän hauska peli, mutta jostain syystä tää nyt aina unohtuu vaan tätä pelata. Mut joo, ensi kerralla lähdetään Barkeepiin ja mennään katsoa, mitä sieltä sitten Stalkerin maailma meitä eteenpäin vie. Kiitoksia paljon seurasta, mun nimi on Merkur, tämä oli Palanen Stalker, Shadow of Chernobyl, Autumn Aurora 2.1. Pelailua, striimipelailu, tämän parin tullaan palaamaan ennemmin kuin 1.5 vuoden päästä. Jättäkää oikein kiva päivä, ja se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi!